ohjelmasta Voimelemisen rinki. Minä olen Kaido Kuukap ja me olemme Voimelemisen kärpset. Arvostamme soietusliikutusteka. Koik yhdessä koos! Liikuntake käsi. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Liikuntake käsi. 4, 1, 2, 3, 4. Koik yhdessä koos! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Liikutamme napavirkonda selle suurepäräsel diskomuusika taktis, mille on tainnut eesti Eurovisioni helilooja Firmus Sisali. Sellist rytmoimlemist ei näe Eurobordist omast Philips televiisorist. Sedä suurepäräst killipikonna jähidiskot. Voit harrastada Frederiki Titanikin taktis. Alati kui tuleb vastine koleminen voi heikata kookkuspaikko. Se alkas. Kokospalm. Kaik höikä. Kokospalm. Kurat ja pärky. Kokospalm. Kaik höikä. Kokospalm. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Koik yhdessä koos. 1, 2, 3, 4. Nyt olemme lojutanut Inglise Montipyyton ryhmä kalapaksuta se tantsut omaa eesti diskoversiooni. Suomen latikalla asemal kasutamme lahtiskät. Taustamusikaks sopii hästi rokkitähe Hanna Ekola, kasso vielä hoputi. Teatterikoulussa mennään näitäkään puolta hukkaan.